Ei kemiat ihan kohtaan nyt. Nyt se ei ainakaan halua, kun sä pussasit sitä. Ei tässä ole mitään hätää. Nyt mä vähän pitää olla noin vain. Pitäis vaan niinku hypätä tonne ja toivoa, että mä pysyn siellä. Toivo parasta, niin. Mä en sit osaa ajaa sinne sairaalaan. Mulla on kypäräkin jossain. Eli mä en todellakaan pääse tästä päivästä. No niin, hyvä. Ella, älä tipu! Hyvä. Hengissä selvisit toistaiseksi.